Boris Skaika. Mun nimi Lars Theodor Kintel. Ja mulla on ailuutta välastelem juhkussa projekta jo tiedidje, mikuaska motti anuo hallei. Milip tainen projektan pilnup jäkiu pälgam ja avuteläppe tidji oudan bukteet. Boris puhtiem. Väl oudan aikeppe, tesi tau muja taadatti, että tuukut illa ailuuttas. Milip tauhat nauhteatum tahkat korona dietti. So tällä hauske just on perusta ja mi kietiep tänautas. Väli mi kietiep äijys ton i Charlie sosiaale medianat ailuuttaga tegu jokus. Eli chapu ailuutta välastelem jokus plaani ja tänien ko tätille tuottaa. Mulla on sun viekka ollut fridja vuodau Stibrestaina pälgät ja tällä jahkaa tän äktäsi vaimanella vännämä johti eli täi. Vällä tät merkka jäi Stibre i vastieda, jo Stibre vastieda tämän video sisään autos. Monlau projekti jo tiedin buktam nagin oivadusa ja tekäläkäp mi ailuuttaga käläkäp kesiä pädjel ajadallat, raadudallat ja det äske tjaktjai merredit. Ja ailuuttakin tällä ei sitä ajoilla, että mi ohtsa päi kolmosa kuti matti musiikin pälgät tanja projekten mangelko oli valjim konseptau tjautjan. Tällä saavau nagin diais att måste stutta att video vähän. Tegalläkäp joillekin, että sisät noin. Täällä voi nebihtit maugalläkäp chadaadit tämän oudon puktimin. Ja mulla madau tahkam tegu tivne chabarsku dugnadin se just illen och proftella den diette. Potti maanadaga kautsen det bästa bitit kachadalet muista eller göran sommersätes kutla choregam konceptet ja kolvoit merustellam. Projektel fick puurekin chanadum odo happmere suokkana planeita. Millipäin evim politiikkalas jodiedidjit ja haltedus oivev. Ja siin perustiam teduon etnegit nän ruhtadi lebirre ja ei toimakoloi pirra. No tällä mikäläkä vurodit on parskuu. Ja tällä ainoa, että millip chadadan takar mikoska tsegin prosessa harrai. Tilip chadadan vuosta chokkani meunagin veiulas tamton skaulalahkusin. Ja taraida got voinet alla nagin kashelisvuoda mä soida kanugatti että planet tandasin gondelip alla. Ja oudoprojektel ruhtetuvam nautti ja mi kiediepti tuon tivnet kudili rudait vändamidi ja sirlaaka hauskili ei att fortum tuddien daiterudaida ei ole vändam kuttechuhti tuhata es halle tsiggimi. No milli björn vuostes rudait halle biggit halle ja mi tälle rudamet ei mä vonis anuoda. No tällä hauskea. Tällä oudonin platna nautti on oudoprojektan. Taat tehty johonkin videolle mä chanadum konseptevaljimi. Ja det går lite tahkam det chuvum viekka etnä prosessa mä ei mä tahpadu vi puhtelakkoi. Ja det skedde garvis oudoprojekta saavamista
kun kielkadip enemus aasit. Mitä kun mie pandide kokka kalga organiseeri kut kalga aikut tällä jakta aasis met hatu kielkadit. Teidän tarpoita. Mikoska jokos välastelemi tälle taali utnas toimailuuten sulle. Ja tällä teidän milipma adoptuos takar ballo checkchem paien mi olemme aina mi on kuhkit mangel kos taigu heitti etches juhkusta tälle mi on lähkam aina ajokus olmoikaskan olmoida kaskan fauske ja fosko ja baalaga ja lähkam ja no tällä lähkam millä viek aines ja millit no miha siautas. Väli etchaan ei borre rekryteerim nuori kaskan mi koska ballo checkchemi. Ja tällä ainekis välastelema. Tällä saagastelema asvun ja taaraadjagut me redema, että träningscenter jorega toppia. Tämä toima viek puolikit ja tillä miettou tarpeen johtiet. Toppele beudet hennis, met matta hättu vain me kätset kossi hehpaa ja koktahkat. Ja dan sammi danse mi ei koppa dali ei udne asvun vollien. Ja tälle ei no at mi tälle akta aina odo välastelema hal med sihtap tälle juoksevuotjem tälle dan dietikot tälle saamia. Mi on ligot saamia arbeidavimme koska juokse tuojuhipmai. Vaikka mi on ille judalle välastellen piraste, mun jahkami nahkab tau tseggit. Ja tällä ei mun jahka ei mi saamia sebrudahkan, tällä ei vuokas, jos mi ei nahkab ehtjadit sebrudattiet. Talle meni siigudili toima heredum. Ja sille mun jahka taotle porri välastellen, kun jokkahäs matta säberät. Ja kun voi nebihtit tankovoon. Ja tuodden ei sitä on ammatit. Täli ruhtadim årsninga jurdaan välastellen eli porje, kun täli ehtjadi, kun pohtas tätä ehtjadit. Ja tällä suokan tällä ei hauskiat oppilohko skolan vaikka tällä mitä tahpoduva Straunjunje skolan ja koktatsadda tällä äihtunavat oppilohkol vähi lässaana mängimusjagit. Not suokan eli tarpodan aktiivuodan. Ja sitä aina mä niitä värjesvuodavlit me ei vuorodan mietteinätäkä daun projektan. Tällä aktais aasis me hättymä vuorodit iirit. Ja tämä koska kulttuuri tällä voi nebihtit norsk kultuurindex outiep tyktäsvuonna suokan li nevriestilien ja ailuuhtepilli ja kavanjul nevri. Mä tii hapmere outiep hapmere suokan. Täli vekporredilien kun katsa att tällä olokopiel storstaden you know. No tällä etne darbo kultursorsken ei. Ja mi choodeptau njolenka hallan ja väl mi ei choodeptau indirekt no att det går just utnars gymsal just det kurus det matta toimet det går harjidelmellen ja trummoide ja gitareide ja vaikka mi tässä pieniä. Det hattup taas toin hattup pärgad vähien. Ja det tahpadu mi koska stora tahpadu saada annel bere aktavuikolvis tällä heija mali tällä rad aktelvat alla saami heida alla noge stor lanja anna lahkusin nu berat alla ei gaunu kiukkana mali noge sporreke no tällä tanhattup taattup jodet ja do
ma jaakami olli tipta aina projekten jäi. Ja det millip laigimde autogenemal Göran Sommersät. Ja sun tobudo ei tuodine tobudo do kok tahket juur hallet ja tehtä ei no paikkalles martnana kohta toima niinku suuvitnu tahkel tal pingimin maana egarsti Aarenin juur alla ollimin jaakau. Men så ja den tuodien saami arkitekter mi epkelkä arkitektovat net alltså allit påstå taidi dalti kelkä shaddet nagi signalvessua vällä sonkallega nagin detallit tahkat ja no vai vojennu taat lää saami et siekkatus saami paikkien. Täku voinida tälle mian harjanam ja GPS ulmutse faruan. Tätä majakka tät merkai shadasta shadda porre projekta. Tällä no go berga lakir halleide spilleruda stiveri etna areal annual. Ja ruda obboletchat eli ruhtadip me tägu mottenaasje näise bruda ganechan stiveri koktas puotuos shadda. Ja mun tahkiuhtokoncepto, oivaduhtokoncepto konnolingin etna vuogas aasjemangien. Ja den investering hade shattei kuttelok kiechau miljoner, millä det on ila ollua. No ta kokta oivadu sama bohtidal chuvu, dali nokta ku darugille jolla nöktern. Ja dalla mu jakka dalla aines sirelaka kogelega privata ruhtadimeu åtjudit. Ja no det gör jag inte dan odon buktema sotta samos osai konceptei odon buktemi. Talal tät oivadun konceptemi mu mielesla poremus. Sisknemus on la tahkurasi tsekcham halla. Koropielien la välastalem hallas kulpin. Ja kilometer aludekaan. Heppa volleyballein tuoldegu. Ja tai gaskan läde lite garderoba. Ja kiukan Ja mon ei oiva tau piggit skaule lahkusin. Juurdan tihti, että mon jaaki kokte tuusan dan jägi no ollu klima el dalkadek perustipmi at mattiep piggit joida mille kurvas piivit. Hättu lehked vai skaule päässä ätnit tau. Ja taotlema ei lahkadu, kui ei nebiti lahka pallu tšekšam salju ja tällä quotaatsin. Ja tällä ei know, että mi based vartudega skaoloi jälik privata ratnaida lägamus privata ratnad annali mai taguodi anna ja det mi sia vartudega based ja shadda ei vuogas finnes ko dagu puolda tällä know, että tat halle shadda made tägu konna kohtaas, ailuutta kohtaas alega ja shadda hauskede pohti, et tiek voina ollu bilet, ollu ulmutsit ja nau. Taalalle konsepta tegu jõuda anneli 4 garderoba ja tälle tannele ei sadje just mängile tälle nõu, et storamus Peludahkami söida shadda radidusan, potti radidusan, pärgi peludahka ja li pärgi etnegit, alltså att kallega legga pepmo skaulamaanaida. Ja tälle veiules taggu tahkat porromlanjau, alege suhkane mangele vitjedit porromlanjau, kiukane lahka. Ja tanna ei veiules storedit mangele tahkat, tegu tanna matta tahkat taabales
Pireso vuocem hallau. Tällä aktides toimesmet mulla on vuoroidamat mie maattiet alle bigit. Vällä tällä veulas mängere det portal päässä että garderoben danna. Iso vilja echan infrastruktuureihin. No att taat purjemuslahkai ollit tarput mia da kun mun chadadam odola. Ja ei vedda purjemusveulasvuodet mängele odanbuktiet just tarpei viittiedit. Tanna voi nibihtit ei tahkorasse hallo millä just sengidom chilbatnan. Puhuta sadda sammila staatle isoleeridum taat ilmakkirest tol oudarjoulun kaljhall. Taat leggahalla. Ja taat kovvol Ulsvage skol eli ton gymsal kiukanis nagin hei aktivuoden eller voini vihtit tannel kaos. No milli vuorodam kiukanle vieksäda viek ainas. Välillä ei ovat kiukani ällinollu ilinopuolelle uhtadit, men mihin pattum nautti tahkatan oivedus, eli kaihtivna oivedus sain. Att big unchum tseggidum robigau ja det itse tahkap dugnad ja dugnad meeni väi, et vitnudega paikkallis vitnudega ei viekkiedi kotel rabatte ja no. Ja tällä ainoa taatla aina dugnad mi planidum var etchan oldet hallebyggim tällä maa no det kaibet nollu alltså resurs alltså det dilemma med joida med tahka dugnadin. Ja Dannel olkus, det var inne vid tanhat vi hade johti ett och valbinga vi hade obbeli det i det stora kollo. Det är en av att danna ja faktiskt tappe eller jägge. Väl gå mitt tehti gå miala raporta gå då pallu checkcham salju biggin. Alltså gå biggin tahkorasev. Rasev det dakin raporto koktul tilli tangoulun. No mi tehti tällä ei vodun kolluimerustelle mi tanna kokt ja mi merkka mi biggip mi shadap tagu daruge jolla massutskiftning. No att mi valle pieto jekke biggip bauti nälje. Ja det pakte shadda ei porre den porre versvode energiaktivuoden att ätnepta. Alltså utköp läggas av bautis. Taat maksade padjeles 4 miljoner ja det darpi padjeles 3 miljoner privata ruhtedipmen. Ja tällä just kallega biggito parkan mille nubbe sadje. Veilusvuhta det sadda vehe alppiep. Tanneli vehe neps nivva kolua. Det var inne bitti Dannel äkte tjaatskilednik ma hatt upp doobedit. Vällä kun puhtestetta ei tjaakolui, alltså kun kallega tomto olen inte alla, alltså det lämma det de var ruhta med illen nollut. Det kun kanuk projekta. Ja det echan Danne taat stor summa Danne tälle garderobeli viektiures ja husiga ja tälle tämmeli viektiuressa vaikka kok tahkaa. Ja kiukan ja laagri det kullu tan häddai. Ja sitä vajolet i voi nebitit alltså minimum 8 lahkematta jolet att maksa 3 aktier miljoner ja oi ma alepi väle millip taali marknan hättimet som sätellä purjemuslahka i merustellan. Ruhtadipmi Tron måndannalla akta lanteri bontamus urmuchis. Ja ko son la filantrope. Det merker som vedder ikke spondudega. Ja ko son enemus at Västlanten ja Tromsø-goulun ja kolle dorium ja sul sammi sulase Charlotte della
logi miljoonaa torjum. Ja mi koska kollebebam aladussa de autieптивtes vuonna suokkanen de asa tuvai varga logiager astoudelle kulturfonda met aladus kollebebam aladus tallu ei torju kudain miljoonaa. Ja ruhtadillel dan aladus on lama viikka etnegit oodona no taatlegoit mujakau taatlegoit vejulas. Ja det mi koska Pangais Sparbank Akta tällä no att taat summaldelle metli sili enemusaat antagis me sili enemusaat torjumdat halleprojektet no att tällä goit vejulas tällä summa ei. Ja tanna mi koska ehtsaada den sisatna ei TQC duole ku ja nuusalten kraftein no tällä monulle tällä mon jakka tällä ei vejulas. Nuppat konceptel stetin halle kopia tällä täällä kovoga bingin då tällä sammi koncept sammi lagars den märker onnep på båtet starta och det poikolvis det koncepten mi koska arealle. Ja tällä no kohtjodum giettaballuhalla ja mun mielestä tuossa nämä per success alltså mi jäktä ailuutten spela giettaballu no kok monde dagot iga happmeren iga gasluhtan mude toimilta no att tanna mi biggip tällä daatla mun mielestä biggip mau joidamet etarpa den går tällä no tällä enemusaat paljon tsekkämi tarpa dauasse ja ko biggip tahkor don uppen veirasvuodan eller oivadu sande biggip tahkor asse de daatsadda aina kun tarpeille daugulu tälle mun mielestä alla tälle olleschattuga ja nuora kudi sihti satsit vähän innebandio ja siimattiman että anna happmeren mai toimone spiraas mi koska bändi mun mielestä siimatti tohkumannet ja tällä ainoat mikälikä vurodit maanait ja maanasi onju viekporri ei siis bändi faldegau toinen oftep konseptain ja tuodden ei tällä mun mielestä tällä mäninkälikä mi biggit joida mi kaunu opaittien jäägasluhten millä tällä talpekko aittu no taakilagas hallet sammilagas halle no ja unne geografare skolan ja satsabu sammi suhkanen tämmöinen vuodenainen konsepten tällä maa että tällä alppiepti tuon tällä sulle 10 miljoonaa alppiep ja sulle 10 miljoonaa pinne privata ruhtedit med darpahip mi koska toimai tällä danne saker koppachi konsepti birre som da mi båtestatiep västetin hallen ja det danne var inne bittit att danne berge valda tällä ollu resursser men sulle vittelo prosenta budgetes men bergai ja mun mielestä mi matte teknologiin det sitt märkai kamera vaksumin det märker att mi matte kattit ja mi tarpeedus tegit da halab den i tarpeelehket ulmuskuda kui chovol da ashe ja det märkai ei att soida matte tavat need rahvasin kui ailegit mi tehtevem tutkeli nogin tutkeli jojoulem soida akta sivaismanin Erlingbröt Haaland lano chadden cheppele och som besei ailegit ei tjekkchat tahkurase hallen brynen gonna bajaschatte så vill mannan i norren takki veulsvuoda kaunu just valde matte just kaune teknologiles chodu så desi ja do jakami tahkap no mon dalogoda dalle da menili pinnemusaat pärgam dalachi dali merustallama
Ja danne on minu suhkande minu tällä passia ja tällä tekniikkalais isvil kattit att ventilation ja liigemsysteem ja charge no toimi. Ja minä olin miek chippis paremmin suhkanin teknisk osuudegan ailuuten ja no moni hakkaat mennä viikpuurekit. Ja voin nyt ei min taaspäivittä kai svaron att si ruhtadi ei toima vai yskallega vuospastuvat. Ja det mange må suosia koko konsepti joudan bukti tällä konno. Tannali 3 veilosvuoda metlip kehtsadam. Mi koskadan nuppadi. Tällä olip tänne tappi jaurekahtin lalli chappis pokche. No mi jakkepat tau otjolobe byggettiek. No tät kahtulet nuppaat veilosvuotta. No te bahtsid dat parkan. Ailuutte toimeparkan ja skoulalahkusin. Ja dan ma juo kettum, samat molko vehegettu, että anna parkan. Tänne karvies reguleeridum, karvies tamdam, tällä jälkidum, no tät merkä misestep sulla 3,6 miljoonaa just byggip danne sinne. Tänne infrastruktur, tänne manna välja dagu. Ja tänne, ja. No tätä ei vei ylös vuotta. Ja tällä ei dan badjel methat mikäläkäp raadudallet tälle kesiä badjel. Mon teda ja toptomai ailuutegit mon ybälä tästä että tulmuche ei jednat jaulametsi meeniä. Ja tällä viekka borre kvalitet märkä tegu demokratia ei mia se brudakaan. Ja taugalega varida valdet. Dan asien ei. Ja mi ei sihtap tällä ollu vuodulas nuuret sebredettiet. No mikälega nuureis sirre kachadi tugude oppi radie ja jälle nuurei radie pakto. Ja mange utsissa det avutju ei aikadit att odol kapslokka binja ja kommentarer charla det gick upp vuokas kachadit tagu maanais ja nuoreis kuotien familjen. Ja det taine pauguid lohpadip ja det saavad tedavajat saakased amannat ja det raadudella paktan det Tjauhtsen mette tahkap. Kietu muutas.